Moi. Mikä päivä nyt on? Nyt on 1. tammikuuta. Nyt on 5. helmikuuta. Nyt on 8. tammi-helmi-maaliskuuta. Nyt on 4. huhtikuuta. Nyt on 1. toukokuuta. Nyt on 9. toukokuuta. Nyt on 13. tammi-helmi-maalis-huhtikuuta. Nyt on 26. tammi-helmi-maalis-huhti-touko-kesäkuuta. Nyt on 6. marraskuuta. Nyt on 14. marraskuuta. Nyt on 25. Mikä päivä nyt on? Nyt on 1. tammikuuta, 5. helmikuuta, 8. maaliskuuta, 4. huhtikuuta, 1. toukokuuta, 9. toukokuuta, 13. huhtikuuta. Nyt on 26. kesäkuuta. Nyt on 6. marraskuuta. 14. marraskuuta. Tänään on 6. joulukuuta. Tänään on 25. joulukuuta. Tänään on 31. joulukuuta. Vuoden viimeinen päivä. Kun kysymme milloin, jos on maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, me lisäämme sinne sanan loppuun na tai nä, viikon päivät. Maanantaina, tiistaina, keskiviikkona, torstaina, perjantaina, lauantaina, sunnuntaina. Tai juhla. Jouluna, vappuna, juhannuksena. Myös jos on vuosi. Vuonna 2000. Tai paljon vuosia. Vuosina 1999-2000. Minä vuonna sinä olet syntynyt. Mitä sinä teet viikonloppuna? Na, nä. Vuosi ja viikonloppu. Jos on kevät, kesä, syksy, talvi tai on aamu, päivä, ilta, yö. Sinä puhut milloin, sinä menet ulos. Keväällä, kesällä minä uin.
Syksyllä kerään marjoja ja sieniä. Ja talvella minä hiihdän. Aamulla opiskelen. Päivällä syön ruokaa. Illalla katson televisiota. Ja yöllä minä nukun. Milloin? Jos on kaksi sanaa, ei sama aina. Jos kaksi sanaa viime kesänä, ensi syksynä, tänä talvena, viime yönä, eräänä päivänä, seuraavana keväänä, maanantai-iltana. Jos kaksi sanaa, joka plus perusmuoto. Joka päivä, joka maanantai, joka kesä. Hyvä. Helppo.